Eli Stream Deckin perusjutut. Kun avaa Stream Deckin, niin tässä pitäisi näkyä ihan täysin tyhjä profiili, jos sen avaa ekaa kertaa. Siinä mitään ei pitäisi olla. Oikealla näkyy kaikenlaisia hienoja juttuja, mitä voi tähän Stream Deckiin liittää. Siellä on multi-action, navigaatio, soundboardi. Sitten on Stream Deckin omia. Sitten on se systeemi. Sitten on kaikenlaisia muita. Mä nyt näytän tässä yksinkertaisesti, mitä tää OBS esimerkiksi pitää sisällään, mitä täällä voi tehdä OBS:llä. Täältä saa rekordista, sitten on pausatusta, kaikkea muuta hienoa, suoraa striimausnappulaa ja kaikkea muuta. Mä nyt tässä esimerkissä laitan nappulan, eli mistä vaihtaa näkymään. Se vaan vedetään tuolta oikealta tänne johonkin nappulakohtaan. Sitten siihen tulee 2 vaihtoehtoa title. Titleen kirjoitetaan mitä sä haluat, että siitä lukee. Ja sitten tuohon alapuolelle tulee se näkyvä liitysjuttu. Eli täytyy mennä OBS:ään tehdä uusi näkymä. Se on tuolta plussasta tuolla skenessä. Sitten kun sä oot tehnyt uuden näkymän, klikkaat sen auki tästä ja lisäät tänne skene-kohtaan sen sun haluaman skenen. Esimerkiksi mulla on title skene 1 ja siihen linkkasi skene 1. Sitten toinen esimerkki tästä. Mä laitan uuden skenen täältä. Mulla on valmiina jo tää OBS:n screen recordiskene, niin mä lisään sen tänne nappulaan näkymä 3 ja liitän siihen tän näkymä 3. Sitten niitä painamalla skene vaan vaihtuu. Tässä näkyy kun menee mustaksi näette, kun toi toinen skene on ihan tyhjä. Siellä ei ole mitään. Toisessa on screen record. Se välkkyy kun noita klikkailee tossa. Sitten tää tuolla plussasta. Täältä saa laitettua uuden sivun tähän sun Stream Deckiin. Eli se lisää tonne tämmösen nappulan, mistä sä pääset seuraavalle sivulle. Eli sinne saa uuden sivullisen eri makroja ja nappuloita ja kaikkea muuta hienoa. Sinne toiselle sivulle tulee automaattisesti tommonen nuoli takaisin, mistä pääsee tänne ekaan pageen, missä on nämä mun skenet. Sitten tänne saa tosiaan kaikenlaista hienoa lisättyä, jos haluaa. Mä nyt lisään tänne tämmösen page-indikaattorin, se näyttää että millä pageilla ollaan. Se on vaan niin yksinkertaisesti tuolta oikealta, kun sä haluat jotain, niin sä vaan vedät sen tohon sun haluaman nappulaan.